kertokaa jokin sellainen pieni pala tai ote teidän omasta työhistoriastanne, jota ei löydy CV:stä. Ja Alexander Stubb, olepa hyvä. Juu, kesällä 1992 mä olin paperitehtaassa töissä. Gebrüder Lang Papierfabrik Ettringenissä Bad Wörishofenin lähellä. Taisi olla Myllykosken alaisuudessa ja 2 kuukautta siellä olin labrassa ja paperikoneen kohdilla ja konttorissa ja ei musta sitten paperimiestä tullut. Mutta kokemuksia jäi. Ha, kyllä. Olli Rehn. Mulla on journalisti taustaa, mikä ei ehkä käy ilmi mun CV:stäni, eli olen toiminut reserviupseerikoulun lehden Sohlon päätoimittajana, niin että otin päivät johtamis- ja taistelukoulutuksessa ja illat ja yöt tehtiin lehteä ja kirjoitettiin rauhan asiasta ja turvallisuuspolitiikasta. Ja me sovittiin mun toimitussihteeri Pekka Virolaisen kanssa, että muutama vuotta myöhemmin meistä tulee sitten, mä suunnittelin journalistiuraa, niin meistä tulee sitten, musta tulee Kauppalehden päätoimittaja ja Pekas tulee Kauppalehden toimitussihteeri. Mutta ajan on sitten ihan muille teille ja elämä on ollut alamäkeä sen jälkeen. Ja sitä paitsi Arno Ahosniemi ja Riina Nevalainen ovat paljon parempia journalisteja kuin minä, että siinä mielessä ei käynyt kuinkaan. En ota kantaa rahapolitiikkaa enkä ulkopolitiikkaa, miten kävi. Ja sitten Jussi Halla-aho. Minun on hyvin vaikea keksiä työhistoriastani tai muustakaan historiasta mitään sellaista, mitä ei olisi jo julkaistu lehdessä. Usein on julkaistu sellaisiakin asioita, joista kuulen ensimmäistä kertaa, kun luen niistä. Mutta vuonna 1988 olin kesätöissä Tampereella elintarvikekioskissa ja se on jäänyt sen takia mieleeni, että minulla oli pieni trauma siitä, että meillä ei ollut kotona videonauhuria toisin kuin kaikilla kavereilla ja sitten ostin ensimmäisellä palkalla videonauhurin. Ja vielä Pekka Haavisto. No ehkä semmoinen, mitä ei CV:ssä ole, niin 77-78 pyöritin pakettiautoa, olin pullakuskina, Samsaran pullakuskina Helsingissä, tunnen hyvin leipomoiden ja konditorioiden porttikongit ja kasviksessa tiskaajana, mutta sitten vähän kehityin ja perustimme kustannusalan yrityksiä, julkaisimme lehtiä, rumbalehtiä ja muuta tämmöistä. Olen ollut 10 vuotta yrittäjänä ja jos kaikki epätoivoisimman vaiheen siitä yrittäjyydestä kertoo, niin voi sanoa, että meillä oli kirjakahvilla 5. linjalla. Sen nimi oli Suuri illuusio, se paljastui nimensä Veroseksi. Ja sitten jatketaan vähän vakavampaan teemaan. Maailmanpolitiikan mannerlaatat liikahtelevat ja nyt pyydän teiltä lyhyttä visiota ja näkemystä siitä, että kuka tällä hetkellä on kuskin paikalla, kuka pelkääjän? Olli Rehn. Tällä hetkellä ikävä kyllä länsi on puolustuskannalla ja lännen ja Euroopan yhtenäisyyttä koetellaan. Eli vaikuttaa siltä, että lainausmerkeissä pahan akseli tai ilman lainausmerkkejä, eli Venäjä, Kiina, Iran pystyvät tällä hetkellä keskenään yhteistyöhön ja haastavat aika vahvasti länttä ja Eurooppaa. Ja siitä kyllä kannan huolta. Ja siihen paras lääke on se, että pidetään huolta lännen ja Euroopan yhtenäisyydestä, tuetaan Ukrainaa, joka taistelee vapauden, demokratian ja Euroopan puolesta, tuetaan Ukrainaa päättäväisesti ja pitkäjänteisesti. Ja muutoinkin pyritään vahvistamaan kansainvälistä järjestelmää. Pekka Haavisto. No ehkä vähän kontraan Ollia siinä, että voidaanko puhua tämmöistä pahan akselista, että onko maailma vaan hyviksistä ja pahiksista muodostunut. Mietin vaikka Kiinaa tässä yhteydessä samaan aikaan, kun on trendejä, joita pitää kontrata Kiinan pyrkimystä poliittiseen vaikutusvaltaan tai Kiinan pyrkimystä monopolisoida jotain tuotteita, niin Kiinaa kuitenkin tarvitaan kansainvälisessä politiikassa. Katsoo Montrealin luontokatosopimusta, Kiina veti siitä pisteet kotiin, katsotaan mitä tehdään nyt ilmastonmuutoksen eteen, tarvitaan näitä kumppaneita ja musta olisi pelottavaa ajatella maailmaa vaan hyvisten ja pahisten käsitteiden kautta.
Mutta on totta tällä hetkellä, että meidän täytyy rakentaa transatlanttista linkkiä erityisen vahvasti tällä hetkellä. Jos katsoo sitä, että emme joutuisi pelkääjän paikalle, niin me ollaan nyt tekemässä ja tehty puolustusyhteistyösopimus DCA Yhdysvaltojen kanssa. Ollaan viemässä nyt sitten loppusuoralle NATO-jäsenyyden vaativaa puolustussuunnittelua. Voidaan vahvistaa pohjoismaista yhteistyötä sitä kautta, vastata kaikkiin niihin turvallisuusuhkiin, joita me nähdään ympäristössämme. Ja jos tämä transatlanttinen linkki pettää, niin silloin ollaan kyllä vaikeassa tilanteessa. Ja tulevan presidentin työpöydällä on kolme tällaista tuntematonta asiaa. Yksi tuntematon asia on, että milloin tulee rauha Ukrainaan, toivottavasti vahvoilla Ukraina hyväksymillä ehdoilla. Mitä tapahtuu Putinin jälkeisessä Venäjässä, millainen naapuri meillä tulee olemaan ja millainen on Yhdysvallat seuraavien presidentinvaalien jälkeen. Ja presidentti täytyy kuitenkin näihin kaikkiin uusiin tilanteisiin löytää Suomen kannalta turvallisin ratkaisu. Jussi Halla-aho, oletko samaa mieltä, että länsi ei nyt kuskin paikalla ole? Olen siitä täysin samaa mieltä. Lännen toiminta viimeisten muutaman vuoden aikana on ollut hyvin reaktiivista. Venäjä on valmistautunut tähän sotaan todennäköisesti viimeiset 20 vuotta, koko Putinin valtakauden ajan. Ja sillä on suunnitelma, jonka mukaan se etenee. Me voimme olla sitä suunnitelmasta montaa mieltä, mutta suunnitelma venäläisillä selkeästi on. Kun taas eurooppalaiset olivat kylmän sodan jälkeen vajonneet sellaiseen fukujamalaiseen ajatukseen historian päättymisestä ja siitä, että mitään merkittävää tai ainakaan mitään negatiivista merkittävää ei enää tapahdu. Ja meidän on selkeästi ollut aika vaikea päästä irti siitä passiivisesta rauhan moodista ja ryhtyä aktiiviseksi. Esimerkiksi Ukrainalle annettava tuki ja miten reagoida tähän Venäjän hyökkäykseen, niin meillä hyvin paljon spekuloidaan sitä, että mitenköhän tämä sota etenee ja mitenköhän se päättyy, ja sitten me laadimme omat suunnitelmamme näiden spekulaatioiden pohjalta, kun meidän pitäisi aktiivisesti pohtia sitä, että mikä on meidän tavoitteemme Ukrainan ja Venäjän suhteen, ja sen jälkeen laatia tiekartta sinne, tehdä kaikki meidän käsissämme oleva sen eteen, että me saavuttaisimme oman tavoitteemme. Mm. Alexander Stubb. On suora kysymys taisi olla, että onko kukaan... Kuka vie ja kuka vikisee niin sanotusti? Mä sanoisin, että oikeastaan ei kukaan tällä hetkellä. Eli historiassa on aina sellaisia hetkiä, jolloin tapahtuu suuri muutos. Ja mä uskallan väittää, että tämä on meidän sukupolven 1918, 1945 tai 1989 hetki, jolloin maailmanjärjestys ikään kuin hakee paikkaansa. Se sääntöpohjainen instituutioihin perustuva järjestelmä, johon me olimme tottuneet, niin sitä haastetaan. Ja itse näkisin, että tässä on kolme vallan kehää, jotka käyvät tätä kamppailua. Yksi on globaali länsi, se on me. Meitä on noin 50. Me halutaan puolustaa tätä nykyistä järjestelmää. Miksi? Siksi, että me sen rakensimme ja me siitä hyödytään. Toinen on globaali itä, pahanakseli, josta Olli puhuu. Sitä johtaa Kiina, vanavedessä Venäjä, Iran ja 22 maata, jotka äänestää näiden kanssa YK:ssa usein. Haluavat muuttaa tätä nykyistä järjestystä. Kiina huomattavasti viisaammin, strategisemmin, pitkäjänteisemmin kuin Venäjä, joka on kuitenkin disruptiivinen, aggressiivinen, imperialistinen valtio. Kiina tekee sen rakentamalla riippuvaisuussuhteita, 120 maan suuri rahoittaja, infrastruktuurihankkeita ympäri maailmaa. Se, joka sitten loppupelissä ratkaisee tämän pelin, on globaali etelä. Ja kyllä on epäoikeudenmukaista niputtaa 125 maata yhteen. Mutta sitä johtaa Aasiassa Intia, Lähi-idässä Saudi-Arabia, Afrikassa jonkinnäköinen yhdistelmä Egyptiä, Nigeriaa ja Etelä-Afrikkaa ja sitten Latinalaisessa Amerikassa Brasilia. Mutta nämä kolme käy sitä kamppailua, mutta ihan loppupelissä, niin uskalla väittää, että tässä menee noin 10 vuotta ja just nyt me eletään tällaisessa rusinat pullasta à la carte maailmassa, jossa syntyy epäpyhiä liittolaisuuksia ympäri maailman, ja sitten se on oikeastaan se maailma, johon seuraavan tasavallan presidentti tulee. Eli ei pidä luoda illuusiota siitä, että on joku selkeä järjestys, koska just nyt se on rauhattomuutta ja epäjärjestystä, ja kukaan ei ole ohjurin paikalla. Mm, lyhyet kommentit, Rehn Haavisto. Samaa mieltä, että tämä maailma ei ole mitenkään yksinkertainen tai mustavalkoinen, päinvastoin hyvin kompleksinen, monimutkainen,
jäsentäisin tämän kolmijaon vähän, kolmen punktin vähän eri tavalla. Kunhan on kolme pointtia, niin ihan ok. Hyvä. Ja myöskin priorisoisin sen pohjalta, eli onko tämä liittyen, mitä se sekä Pekka että Alex totesivat, niin meillä on kolme eri pelikenttää. Meillä on perinteinen turvallisuus, sotilaallinen turvallisuus, ulkopolitiikka. Toiseksi meillä on talous ja kaupankäynti, kauppapolitiikka. Ja kolmanneksi meillä on muu kansainvälinen yhteistyö, kuten ympäristö- ja ilmastoyhteistyö. Kaikki ovat tärkeitä, mutta jos tämä perusta, eli turvallisuuspolitiikka, alkaa olla todella kovasti jännitteinen niin kuin tällä hetkellä, ja jos siinä tilanteessa Venäjä, Kiina sen takana ja eräät liittolaiset, kuten ilmeisesti Iran, toimivat keskenään yhteistyössä, ja jos samaan aikaan esimerkiksi Yhdysvallat on hyvin jakautunut sisäisesti, niin kuin on nähty viime aikoina kongressissa, ja Lähi-itä on liekeissä, Lähi-itä vie huomiota. Tämä on jo tähän asti heikentänyt lännen huomiota, lännen panostusta Ukrainaan, ja se on mielestäni se iso kysymys tässä, eli kun puhutaan priorisoinnista, niin priorisointi Suomen ja Euroopan kannalta on nyt tällä hetkellä se, että meidän pitää pystyä tosiaan parempaan Ukrainan tukemisessa. Ja sen lisäksi on tietysti monia muitakin asioita, mutta jos tämä perusasia ei ole kunnossa, niin silloin meidän kannalta kansainvälinen järjestelmä horjattelee ihan väärään suuntaan, vaaralliseen suuntaan. Tässä on minusta pari sellaista asiaa, jotka on hyvä huomata. Ensin, että jos Yhdysvaltain resurssit jakaantuu useamman konfliktin kesken, niin kuin nyt Yhdysvallat on pystynyt täyspainoisesti tukemaan Ukrainaa, Ukrainan tuesta ehkä 70% tulee Yhdysvalloista, 30% Euroopasta. Jos Yhdysvallat joutuu siirtämään Lähi-itään tukeaan, jos avautuu Taiwanin rintama tai jotakin tällaista, niin tämä ilman muuta tietysti vähentää sitä Yhdysvaltain mahdollisuutta sitoutua Ukrainaan, ja tämä on heikkous plus sitten mahdolliset poliittiset muutokset siellä. Mutta tästä globaalista etelästä, niin mä koitan vaan varoa sitä, ettei me niputeta tätä suurta maaryhmää ajatellen, että ne siellä jossakin ja meillä ei ole mahdollista heihin vaikuttaa. Hehän kysyy koko ajan meiltä, että mitä me ajattelemme asioista. Nyt he kysyy meiltä, mitä me ajattelemme Gazan tuhoutumisesta ja miten äänestämme YK:ssa tällaisista kysymyksestä. Ja me moitimme näitä globaalin etelän maita, että he olivat aidalla istujia Ukraina-kysymyksessä. Nythän me näytämme aidalta istujilta esimerkiksi Gazan ja Lähi-idän tapahtumissa. Ja tämä on minusta erittäin tärkeää säilyttää tämä dialogi globaalin etelän kanssa ihan poliittisessa mielessä, turvallisuusmielessä, mutta myöskin uusien markkinoiden kannalta. Lyhyesti vielä Jussi Halla. Tämä käsite pahan akseli on varmaan ihan käyttökelpoinen kuvaamaan sellaisia maita, kuten Venäjää, Irania ja ehkä muutamaa muuta, joiden sekä tavoitteet että keinot niihin tavoitteisiin pääsemiseksi ovat sellaisia, josta me emme voi neuvotella emmekä tehdä kompromisseja, ja joiden asettamaan haasteeseen ei voi vastata millään muulla kuin voimalla. Mutta näitä maita on todennäköisesti hyvin vähän, ja suurin osa niistä maista, jotka eivät asetu yksiselitteisesti meidän puolellemme tässä kiistassa, todennäköisesti suhtautuvat meihin yhtä suurella epäluulolla kuin ne suhtautuvat Venäjäänkin. Meillä on taipumus täällä länsimaissa ja länsimaisessa kuplassa ajatella, että me olemme liberaaleinen yhteiskunta järjestelminemme, jonkinlainen universaali majakka, jota kohti kaikki pyrkivät. Ja globaalissa etelässä on varmasti vuosikymmenten aikana turhauduttu ja kyllästytty siihen, että heille mennään heristelemään sormia ja kertomaan, kuinka heidän kuuluu elää. Niin minun mielestäni olisi tärkeää se, että kun me taistelemme sieluista globaalin etelän kanssa, niin se suhde perustuisi sillä tavoin molemminpuoliseen kunnioitukseen, että emme tyrkyttäisi sinne arvoja, miksi niitä halutaan kutsua, joille ei ole minkäänlaista kysyntää siellä, vaan pikemminkin keskityttäisiin etsimään yhteisiä nimittäjiä ja tavoitteita, joista varmaan kaikkein tärkein ja laajimmin jaettu on valtioiden koskemattomuuden kunnioittaminen ja siinä mielessä sopimusperusteinen maailmanjärjestys. Palataan seuraavaksi hieman vuoteen 1975 asti, jolloin Kiina ja EU sopivat diplomaattisuhteet, ja silloin perusolettama oli se, että Kiina hiljalleen vapauttaisi talousjärjestelmäänsä, jopa politiikkaansa. Tuo olettama oli tietysti väärä. Alexander Stubb, mitä tällä hetkellä oletat Kiinan suunnasta, Kiinan ja EU:n suhteesta tällä vuosikymmenellä
jopa ensi vuosikymmenellä? Mitä sopii olettaa? No, mä ehkä lähtisin siitä, että silloin kun Kiina lähti avautumaan 78-79, niin sehän on ollut yksi maailman menestyneimmistä maista. Siis vuotuisia kasvulukuja 6-10% välillä. Eli oltiin päästy kulttuurivallankumouksesta ja Maosta irti ja lähdettiin rakentamaan jo siinä vaiheessa kopiointiyhteiskuntaa. Mutta vertaa sitä Venäjään. Kiinan ja Venäjän taloudet oli 90-luvun alussa samankokoisia. Kiina, joka toimi strategisesti, avasi niitä, ei omia markkinoitaan, mutta asettautui muille markkinoille, tukeutui sääntöpohjaiseen järjestelmään, menestyi. Onko Kiina tullut ikään kuin kehityksessään tiensä päähän? No, on se koulukunta, joka sanoi, että väestörakenteen takia siitä on tulossa niin sanotusti uusi Japani. En ole vielä ihan siitä vakuuttunut. Mitä pitäisi tehdä? Se sanapari, jonka kanssa me ollaan monessa paneelissa tässä herrojen kanssa keskusteltu, on decouple vastaan de-risk. Eli decouple tarkoittaa suhteiden katkaisemista, de-risk tarkoittaa niiden vähentämistä. Mä kuulun ilman muuta tähän jälkimmäiseen. Ja koko ajatus siitä, että lähdetään vertaamaan Kiinaa ja Kiinan ja Yhdysvaltain suhteita jonkinnäköiseen kylmään sotaan, niin sille ei ole mun mielestä minkäännäköistä pohjaa. Eli pienennetään keskinäistä riippuvuutta, voidaan kutsua sitä vaikka strategiseksi keskinäiseksi riippuvuudeksi, mieluummin kuin että meillä on yksipuolinen riippuvuus. Et se tulokulma voisi mun mielestä Kiinan kanssa toimia. Viimeinen pointti, kirjoitin Financial Timesin kolumnin 2016, jolla oli vähän provokatiivinen nimi, eli Kiinalle Eurooppa on uusi Afrikka. Ja perustulokulma silloin oli se, että Kiina käytti hyväkseen eurooppalaista teknologiaa, patentteja samalla tavalla kuin he olivat tehneet Afrikassa raaka-aineiden kanssa. Tästä meidän pitää olla varuillaan, mutta ei pidä mennä tällaiseen ylimalkaiseen protektionismiin. Mm. No, Jussi Halla-aho, meneekö EU ja Suomi sen mukana omassa Kiina-politiikassaan tällä hetkellä liikaa talouselämän etu edellä, kun tätä kaikkea jo nytkin kuultua ajattelee? No, kyllä ja ei. Minun mielestäni vaihtoehdot eivät ole ihan näin mustavalkoisia, kun kollega Stubb antoi ymmärtää, että meillä on joko välien katkaiseminen tai sitten tällainen lievempi riskien vähentäminen. Ei meidän pidä irtautua Kiinasta eikä katkaista suhteita sen enempää kaupallisia kuin poliittisiakaan, mutta meidän pitää irtautua Kiina-riippuvuudesta. Venäjän esimerkin olisi pitänyt opettaa meille ja saada meidät ymmärtämään se, että näennäinen keskinäisriippuvuus kaupan alalla ei suinkaan takaa rauhaa, vaan se voi päinvastoin johtaa sotaan, jos toisena osapuolena on sellainen valtio, jonka päättäjien ei tarvitse välittää kansalaistensa mielipiteestä ja jolla on näin ollen varaa ottaa, joka pystyy paremmin ottamaan sen taloussuhteiden katkeamisesta seuraavan shokin vastaan. Nyt meidän riippuvuutemme Kiinasta on aivan toista luokkaa sekä laadultaan että syvyydeltään kuin meidän aiempi riippuvuutemme Venäjän energiasta. Ja Kiina tietää tämän. Ja se, että jos Kiina tekee sen johtopäätöksen, että meillä Euroopassa ei ole varaa suhteiden katkeamiseen, niin se rohkaisee Kiinaa ottamaan riskejä, vaikkapa Taiwanissa, jos siellä tullaan siihen johtopäätökseen, että eurooppalaiset eivät kuitenkaan pysty reagoimaan katkaisemalla kaupankäyntiään. Joten tämä on ihan selkeästi turvallisuuspoliittinen kysymys, ja minun on aika vaikea nähdä, että miten Kiinan riippuvuutta tai niin sanottua Kiinan riskiä voitaisiin merkittävällä tavalla vähentää ilman protektionistista kauppa- ja tullipolitiikkaa. Pekka Haavisto, pyysit lyhyen kommentin. Niin ensin, jos katsoo meidän tullitilastoja, niin kuitenkin Kiinan rooli on sekä palvelujen viennissä että muussa viennissä aika merkittävä, että jotenkin ajattelen niin, että meidän pitäisi pikemminkin miettiä, miten me saadaan vientiä lisää eri puolille, kuin miettiä, mistä sitä voidaan vähentää. Mutta tein paljon työtä Afrikassa ja kysyin joskus Sudanissa, minkälainen on se hissipuhe, jonka kiinalaiset pitää Sudanissa, kun markkinoivat omaa osaamistaan. Ja se oli aika selvä. Ensin sanotaan, kiinalaiset sanoivat, että 70-luvulla meille sanottiin, että me emme voi mitään väestönkasvulle. Se on mahdoton yhtälö. Kiina on tuomittu tähän
jatkuvaan suuren väestökasvuun, mutta katsokaa mitä me tehtiin. Me tehtiin väestöohjelma, se TEPSI. Jos teillä täällä Afrikassa on mitään ongelmia väestökehityksen suhteen, niin Kiinalla olisi tähän malli. Näin 70-luvulla. Sitten 90-luvulla sanottiin, että Kiina ei voi kasvaa taloudellisesti, mutta meillä nyt on ollut tämmöinen 5-6% kasvu vuosittain. Jos teillä täällä Afrikassa on mitään ongelmia talouskasvun suhteen, Kiinalla olisi tähän malli. Ja nyt Kiinalle sanotaan, että Kiina ei pärjää ekologisten ongelmien kanssa, ympäristöongelmat haastaa Kiina, mutta meillä olisi nyt nämä halvimmat aurinkopaneelit ja halvimmat tuuligeneraattorit. Jos teillä täällä Afrikassa on mitään ongelmia ekologisten ongelmien kanssa, Kiinalla on tähän malli. Ja sudanilaiset sanoivat, että mitä parempaa te Euroopassa voitte tarjota? Mikä on se teidän tarjous tähän kiinalaiseen tarjoukseen verrattuna? Et me ollaan kyllä, me ollaan kilpailutilanteessa Kiinan kanssa, mutta sen sijaan, että voivotellaan sitä, mitä Kiina tekee, niin meidän pitää saada niin omat hynttyymme yhteen ja tämä oma aloitteellisuutemme. Ja koko Afrikka on perinteisesti ollut kuitenkin katsonut Eurooppaan ja etsinyt näitä yhteistyömuotoja Euroopasta. Ja Eurooppa on ollut tässä liian hidas. Mm. Ja nyt jos haetaan ihan konkretiaa, niin Olli Rehn, miten suomalaisen elinkeinoelämän, ennen kaikkea siis yritysten, tulee suhtautua Kiinaan? Minusta oikeastaan kaikkien suomalaisten tulee kannattaa suhtautua Kiinaan niin, että se on, niin kuin Pekkakin totesi tässä, että se on merkittävä vientimarkkina. Ja samaan aikaan toisaalta Kiina on luonut hyvin paljon sellaista riippuvuutta, mihin Jussi ja Alekskin viittasivat. Ja en usko, että tällainen kokonaisvaltainen irtikytkentä olisi maailmantaloudessa mahdollista niin Kiinan ja Yhdysvaltain välillä tai Kiinan ja Euroopan unionin välillä. Eli tämä riskien ja riippuvuuksien vähentämisen strategia on mielestäni oikea, ja siihen itse asiassa viime kesänä G7-maat, eli suuret teollisuusmaat, Yhdysvallat ja Euroopan unioni, päätyivät keskenään. Silloin käytiin aika perusteellinen keskustelu, ja molempien strateginen valinta oli nimenomaan tämä riskien vähentäminen. Euroopan osalta se tarkoittaa sitä, ja Suomen osalta tarkoittaa sitä, että meillä on eräissä tuotteissa, kuten piinsirussa, eli puolijohdeteknologiassa, lääketeollisuuden raaka-aineissa, välituotteissa, ja sitten tällaisessa proosallisessa tuotteessa kuin lannoitteissa, ammoniakissa. Näistä me ollaan esimerkiksi hyvin riippuvaisia Kiinasta, ja sen takia Euroopan unioni pyrkii vahvistamaan strategista autonomiansa, tarkoittaa suomeksi huoltovarmuutta eurooppalaisella tasolla, ja meidän Suomessa tulee toimia samalla tavalla, ja tämä mielestäni koskee silloin tietysti myöskin suomalaisia yrityksiä, eli suomalaisten yritysten kannattaa pyrkiä arvioimaan omat riskinsä ja monipuolistamaan toimitusketjujaan sillä tavalla, että riskit Kiinasta tai jostain muusta yksittäisestä tuottajasta voivat vähentyä ja sitä kautta parannetaan omaa kriisinkestävyyttä. Onko tarjota lisää konkretiaa, Alexander Stubb? Suoranaisesti riskin vähentämiseen ei. Tuossa oli muutamia esimerkkejä. Euroopan unioni on nyt tehnyt oman strategiansa, jossa määritellään 5 ikään kuin teollisuuden alaa, jossa pitää olla varovainen. Tekoäly on yksi niistä, puolijohdannaiset on toinen. Strategisesta autonomiasta mä olisin sen verran, en suoranaisesti opponoida, mutta mä olisin hirveän varovainen, koska strateginen autonomia, se on ranskalainen keksintö. Ja silloin se on aika lähellä ranskalaista teollisuuspolitiikkaa. Ja se on aika lähellä ranskalaista protektionismia. Ja strateginen autonomia on ihan ok silloin, kun me suhtaudutaan Kiinaan. Mutta jos me ruvetaan puhumaan Yhdysvalloista, niin silloin me ollaan mun mielestä heikoilla jäillä, koska tietyille ranskalaisille ystäville, niin strateginen autonomia pätee myös Danon jogurttiin, jolloin me tiedämme tarkalleen, mitä sillä ikään kuin haetaan takaa. Et olisin tässä suhteessa ehkä vähän varovainen. Olen joskus sanonut, että yksi hyvä tapa, jolla me lisätään meidän toimintavapautta suhteessa Kiinaan, meidän siis Euroopan unionin, on se, että noin 70-80% aiheesta me ollaan amerikkalaisten kanssa käsi kädessä, koska he ovat meidän suurin kauppakumppani, koska me jaetaan arvot. Mutta sitten me voimme myös vähän makkiavelliläisittäin pelata sitä strategista peliä, että se 30-20% suunnilleen, niin ollaan valmiita myös tekemään omia päätöksiä. Ja siinä mielessä itse asiassa Macron ei ollut väärässä, kun hän palasi Pekingistä ja sanoi, että me ei voida ihan jokaisessa kysymyksessä mennä jenkkien kanssa. Tämä on meille vähän pelin paikka. Mm. Ja nimenomaan Kiinan ja USA:n välit, nehän ovat niin vähintään hankalat. Pekka Haavisto, voiko olla, että EU joutuu valitsemaan vielä puolensa? Tällä hetkellä se tasapainoilee välissä.
No, tässä oli erittäin kova paine EU-maita ja Suomeakin kohtaan Yhdysvaltain puolesta, kun oli tämä kaikkein kylmin hetki, alasammutut vakoilupallot, mitä ne nyt olikaan ja muuta, mutta tämä tilanne, jossa presidentti Xi, presidentti Biden on tavannut Kaliforniassa ja pystynyt sopimaan kuitenkin joistain perusasioista, tärkein on varmaan se kuuma linja sotilaspuolella Yhdysvaltain ja Kiinan välillä, että se selvästi laski vähän jännitettä myöskin sitten Taiwanin vaalien tulos, joka on vielä hakusessa, niin voi vaikuttaa tähän, mikä on se Kiinan Taiwan intressi, miten se tässä jatkuu. Olisin yhtynyt Ollin esittämään listaan näistä kriittisistä aloista. Oikeastaan korona-aika näytti meille, että kun meidän kasvomaskit ja lääkkeet on riippuvaisia Kiinan tuonnista, niin oltiin huonossa tilanteessa ja sellaiseen tilanteeseen ei koskaan enää pidä mennä, mutta muilta osin niin meidän pitää nähdä myös ne Kiinan mahdollisuudet. Ja jos katsoo nyt vaikka Kiinan sähköautoteollisuutta, nämä Build Your Dreams, Byd-autot, jotka sinne kadulle on ilmaantunut ja muuten, niin nämä on huikeita hyppyjä, teknologisia hyppyjä, joita Kiina on tekemässä ympäristösuuntaan. Ja nämä hypyt, me tiedetään, että me tarvitaan nämä hypyt, jotta ilmastokysymykset voitaisiin ratkaista ja niihin löytää ratkaisu. Kiina tarvitaan näihin neuvottelupöytiin ja sen takia en puhuisi pahan akselin osasta, vaan maasta, johon voi toivottavasti vaikuttaa näissä kysymyksissä, vaikka näenkin, että nämä demokratiakysymykset ja muut ja ihmisoikeuskysymykset on edelleen erittäin hankala asia. Ja tietenkin se, mitä on aikaisemmin tapahtunut, että ollaan ulkoistettu ympäristökulut ja ympäristötaakka tuotannossa maihin, kuten Kiina, joka ei ole noudattanut samoja normeja kuin täällä ollaan noudatettu, on tietysti meidän kauppajärjestelmän heikkous. Jussi Halla. Joo, asia on juuri niin kuin Alex sanoi tuossa, että kun länsimaissa puhutaan strategisesta autonomiasta, niin yleensä puhuja tarkoittaa lähinnä oman maansa teollisuutta. Ja tämä pätee amerikkalaisiinkin, että sellainen yhteisen intressin näkeminen Atlantin eri puolilla on riittämätöntä. Amerikkalainen kauppapolitiikka on äärimmäisen protektionistista ja mennyt vaan pahemmaksi Trumpin jälkeen, mikä usein unohdetaan, koska nykyiseen presidenttiin suhtaudutaan muista syistä sympaattisemmin kuin edeltäjäänsä. Ja tämä kyllä tiedostetaan silläkin puolella, niin kuin te nyt tietysti varmasti yritysten edustajina tiedätte, että se amerikkalainen protektionismi ei oikein erota ystävää vihollisesta. Ja jotta eurooppalaiset voisivat vähentää riippuvuuttaan Kiinan markkinoista esimerkiksi, niin sitten pitäisi avautua muita markkinoita, joilla voidaan korvata Kiinaa. Mutta siinä Kiinan riippuvuudessa ei oikein riitä se, että vuodesta toiseen todetaan, että se on suuri ongelma ja että on paha asia, että me emme saa lääkkeitä tai lannoitteita tai puolijohteita muualta kuin Kiinasta. Riippuvuushan ei mene itsestään ohitse ja silloin pitäisi miettiä sitä, että mistä se johtuu. No tietenkin siitä, että yritys perustaa tehtaan sinne, missä se kannattaa tai muuten se on pian entinen yritys. Ja Kiina saa kilpailuetua esimerkiksi sillä, että siellä työntekijöiden oikeuksien tai ilmastotavoitteiden suhteen kunnianhimon taso on jossain aivan muualla kuin meillä. Tämä ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi laskea kunnianhimoamme, mutta me voisimme esimerkiksi protektionistisemmalla tullipolitiikalla paitsi suojella omaa teollisuuttamme, joka on myös turvallisuuspoliittinen kysymys, niin myös painostaa ja ohjata Kiinaa kohti kestävämpiä tuotantotapoja. Mennään eteenpäin, aika juoksee. Olli Rehn, saat seuraavan kysymyksen ja voit niputtaa tämän lyhyen kommenttisi sitten siihen. Ensi vuonna saadaan jännittää moniakin vaaleja. Tietysti meillä Suomessa presidentinvaali, mutta sitten meillä on tulossa europarlamenttivaali, USA:ssa presidentinvaali ja otetaan tähän listan jatkoksi vielä Intian parlamenttivaali. Mikä näistä, unohdetaan siis kotimaan vaali tästä listasta hetkeksi, mikä ensi vuoden vaaleista, Olli Rehn, on mielestäsi sellainen, jolla on eniten merkitystä Euroopalle ja sitä kautta myös Suomelle? Nyt sanoo Euroopan parlamentti. Kiitos Aleksi neuvosta. Hyvä vinkki siitä vasemmalta. Sä oot varmaan kokemusasiantuntija ensi keväänä taas, eikö niin? Kyllä. Totta kai Euroopan parlamentin vaalit ovat hyvin tärkeät Euroopan suunnan kannalta, mutta globaalisti ja Suomen kannalta Yhdysvaltain presidentin vaalit ovat valtavan tärkeät. Ja kun vaikka et kysynytkään sitä suoraan, mutta vastaan silti siihen, että Suomen presidentin pitää pärjätä kaiken väristen, siis poliittisesti kaiken väristen Yhdysvaltain presidenttien kanssa. Ja
on tärkeää, että ennakoivasti huolehditaan niin kuin meidän ulkoasiainhallinto mielestäni tekee erittäin hyvin suurlähettiläs Mikko Hautalan johdolla Washingtonissa. Ennakoivasti huolehditaan siitä, että Yhdysvalloissa tiedetään, että Suomi on hyvin merkittävä liittolainen, hyvin tärkeä liittolainen Pohjois-Euroopassa, Euroopan turvallisuuden kannalta, ja Suomi on turvallisuuden tuottaja. Ja tällä tavalla varmistetaan se, että kaikilla mahdollisilla presidenttiehdokkailla on oikea käsitys, heidän tiimeillä on oikea käsitys siitä, että mikä Suomen rooli on Yhdysvaltain näkökulmasta. Tähän edelliseen lisää vielä sen, että oikeastaan Jussia opponoin siinä, että pienen maan kannalta protektionismin tie, vaikka se olisi eurooppalaista protektionismia, on kyllä hyvin vaarallinen tie. Suomen kannalta on erittäin tärkeää, että kansainvälinen kauppajärjestelmä perustuu sääntöihin. Euroopan unioni on sen tärkein tukipilari, ja Euroopan unionin solmimat kahdenväliset ja alueelliset vapaakauppasopimukset, niitä on kymmeniä viimeisen 10-15 vuoden aikana, ovat valtavan tärkeitä, kun mietitään suomalaistenkin yritysten vientimarkkinoita ja pääsyä vientimarkkinoille. Eli Euroopan unioni on suomalaisille yrityksille valtavan tärkeä kauppapoliittinen selkänoja. Muuten suomalaiset yritykset olisivat helposti kuin lastulainehilla maailmanmarkkinoilla, kun kauppasodat leimuavat maailmassa. Jatketaan vielä tuossa ensi vaalivuodessa ja pieni sitaatti The Ulkopoliittisesta lehdestä, jossa hiljattain todettiin, että sitaatti alkaa. Intian strateginen rooli maailmanpolitiikassa on lisääntynyt. Maasta toivotaan Kiinan manttelinperiä maailman tuotantolaitoksena, mutta nykyinen kehitys näyttääkin muovaavan Intiasta uutta Venäjää. Onko tämä väite tai lause, Alexander Stubb, mielestäsi totta, ja jos on, mikä on sen merkitys? No, aika pitkälti viety lause maasteollisuudesta, taitaa olla 1,4 miljardia asukasta, ja uskontojen ja alueiden määrä on jotain, jota me Suomessa ehkä välttämättä ymmärretä. Itse olen nähnyt niin, että jos on kaksi tällaista vähän perinteisempää suurvaltaa kuin Yhdysvallat ja Kiina, niin sinne väliin yrittää lyödä kiilaa tällaiset keskisuuret vallat, ja Intia on ilman muuta yksi niistä. Paljon on puhunut intialaisten ystävien kanssa. Samir Saran, jota ehdotan kaikkien seurattavaksi, vetää Orfia, niiden suurinta think tankia, joka on lähellä Moodia ja nykyhallitusta. Hänen tulokulmansa on mun mielestä oikea. Jälleen kerran mä palaan siihen, mitä Eurooppa voi tehdä. Intialaiset eivät pidä Kiinasta. Ja moni näkee Intian ja Kiinan eräänlaisessa niin kuin vastapainona. Intialaiset eivät välttämättä pidä amerikkalaisista. Kyllä, heillä on Quad-yhteistyö, jossa on Intia, Japani ja Yhdysvallat. Ei ole siitä kyse, mutta sellaista läheistä suhdetta ei ole. Britannian kanssa ei myöskään, koska on entinen siirtoma. Silloin meillä Euroopassa on mahdollisuus luoda jonkinnäköiset lähemmät siteet Intian kanssa. Modin hallitushan on myös aika vahvasti kansallismielinen. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Maailman suurin demokratia. Mutta en näkisi sitä ikään kuin korvikkeena Kiinalle. Samalla kaiken tuon sanottua, niin Suomen seuraavan tasavallan presidentin on solmittava hyvät suhteet nimenomaan näihin keskivaltioihin tässä à la carte-maailmassa, joka siis tarkoittaa sitä, että totta kai Lontoo, Bryssel, Berliini, Pariisi, Washington, mutta yhtä tärkeää on sitten New Delhi tai vaikkapa Brasilia tai vastaava. Eli kyllä Intian kanssa Suomen kannattaa olla läheinen kaikin puolin, mutta Kiinan korvikkeeksi en sitä lähtisi tässä julistamaan. No, suhteiden solmimisesta päästäänkin sitten seuraavaan teemaan, eli puhutaan tarkemmin vielä tästä viennistä. Suomen presidentit ovat kukin tyylillään tehneet myös vientityötä, näin voi sanoa. Taannoin tasavallan presidentti Sauli Niinistö muisteli puheessaan edesmennyttä presidentti Martti Ahtisaarta ja totesi, että kotimaassa muistamme Ahtisaaren työn yrittäjyyden ja Suomen viennin edistämiseksi. Jussi Halla-aho, miten merkityksellinen osa viennin edistäminen on presidentin työtä? Suomi on hyvin, ja eurooppalaiset maat ovat hyvin egalitaristisia, no Suomi ehkä vielä egalitaristisempi kuin moni muu, ja meillä kuka tahansa voi mennä keskustelemaan kenen tahansa kanssa asiasta, mutta maailmalla se ei aina toimi tällä tavoin, vaan kaupallisten suhteiden luominen ja kehittäminen edellyttää tietynlaista inputtia korkealta poliittiselta tasolta. Et siinä mielessä
kyllä Suomen pitäisi hyödyntää, ja on toki hyödynnettykin, mutta varmasti voitaisiin hyödyntää vielä enemmän poliittisten päättäjien ja liike-elämän ja vientiyritysten yhteistyötä. Se varmasti avaa sellaisia ovia, jotka muuten pysyvät suljettuna yrityksille. No sitten siinä on se toinen puoli, että kun pystytään solmimaan uusia kauppasuhteita ja laajentamaan niitä, niin se väistämättä myös luo ainakin edellytyksiä paremmille poliittisille suhteille ja lisää keskustelua, mikä sitten omalta osaltaan varmaan lisää myös yhteisymmärrystä tai ainakin selkeyttä siitä, että mistä ollaan eri mieltä ja minkä takia. Ja se on ilman muuta asia, jota kannattaa näinä aikoina harjoittaa, varsinkin sen aidalla istuvan globaalin etelän kanssa. Ja yksi asia, mitä erityisesti haluaisin painottaa itse presidenttinä, on se, on tarve luoda molemminpuoliseen hyötyyn perustuvia kaupallisia suhteita perinteisten kehitysyhteistyökumppaneiden kanssa. Irrottautua sellaisesta vastikkeettomasta, huonoon omaan tuntoon perustuvasta rahan lapioimisesta erilaisiin kaivonkaivamisprojekteihin ja etsiä sellaisia sektoreita, jossa oikeasti, jotka tuottaa taloudellista lisäarvoa ja muuta hyvää kummallekin osapuolelle. Pekka Haavisto. Tässä puhuttiin Intiasta ja muistan, kun ulkoministerinä isännöin Intian ulkoministeri Jaishankaria Suomessa, ja sellainen pieni yllätys oli muuten, kun julkistettiin Gandhin patsas tuolla Vallilassa, niin miten valtava intialaisten joukko tuli tähän juhlaan. Se on näkymätön työntekijäjoukko meillä täällä Suomessa. Me ei puhuta intialaisista Suomessa kovin paljon, mutta heitä tarvitaan ja he on monissa yrityksissä tietotekniikan osaajina ja näin poispäin. Ja tämä on itse asiassa, Intia on meille paitsi kauppakumppani, niin tämmöinen potentiaalinen työvoiman maa, josta saadaan osaavaa työvoimaa, koulutettua työvoimaa. Ja tämä myös merkitsee sitten meidän viennille ja yritystoiminnalle paljon. Ja minusta nämä näkökulmat myöskin pitää koko ajan säilyttää tässä. On varmaan niin, että presidentin toimessa on sellaisia maita, joissa se presidentin veto helpottaa suunnattomasti. Usein ne ovat autoritäärisempiä maita, epädemokraattisempia maita, joissa se valtion hallinnolla on suurempi merkitys siinä elinkeinoelämässä. Sitten on maita, joissa ehkä sitä presidentin vetoapua ei niin paljon delegaatioiden muodossa tarvita, mutta presidentti on suuri symboli Suomelle, eli kertoo siitä, millainen Suomi on, mistä asioista presidentti puhuu, miten paljon vaikkapa vihreän siirtymän teemat ovat meillä esillä, ja ne ovat nyt sellaisia, joissa Suomen kannattaisi profiloitua maailmalla erittäin vahvasti, ja liittyen juuri tähän, mitä Jussi otit esiin, kaivojen kaivamisesta on siirrytty aika paljon uudempaan teknologiaan tuolla maailmalla, uuteen ympäristöteknologiaan, uusiin energiamuotoihin, tämän tyyppisiin, jossa Suomella on valtavasti osaamista. Ja aina kun käy vaikkapa Afrikan maissa, niin miettii, että kun täällä olisi loputtomasti aurinkoa ja aika paljon sitä tuultakin ja kohtalaisesti tätä biomassaa, että kyllähän tässä on aivan valtava markkina myöskin meidän yritystoiminnallemme. Ja kaikessa tässä presidentti pitäisi olla mukana. Ja sitten tietysti kun puhutaan viennin edistämisestä, niin olen joskus ajatellut, että ainakin siitä viennin haittaamisesta pitäisi luopua, eli kun meillä suhtaudutaan penseästi tänne tuleviin ulkomaalaisiin tai käydään ihan kotikutoista rasismikeskustelua, niin menee vuosikausia tai ehkä vuosikymmenten työ hukkaan, jota on tehty Suomikuvan eteen ja sen Suomen markkinoinnin eteen. Ja me itse ammumme itseämme jalkaan tällä tavalla. Onhan tämä nyt ihan tavatonta. Olli Rehn. Viennin edistäminen on hyvin luonteva osa tasavallan presidentin tehtävänkuvaa. Ja kun mietin omia kokemuksiani elinkeinoministerinä, niin viennin edistämismatkat olivat ehdottomasti antoisempia ja mielenkiintoisempia tehtäviä vapauden valtakuntaan verrattuna vaikka kikysopimuksen neuvotteluihin tai Terrafamen pelastamiseen täällä kotimaassa. Ja koin, että varsinkin pienet ja keskisuuret yritykset hyötyvät valtiollisista viennin edistämistoimista ja pitäisi hyvin tärkeänä, että tätä työtä jatketaan vahvasti. Ja lisäisin vielä sen, että kyllä, niin kuin kollegat ovat todenneet, niin aika monissa maissa poliittisella vetoavulla on merkitystä sekä PK-yritysten että myöskin suurempien yritysten näkökulmasta. Yrityksille sanoisin sen, että omien kokemukseni nojalla kannattaisi tehdä hyvin kotiläksyt ennen kuin lähtee viennin edistämismatkalle, ja sen jälkeen suorittaa jälkihoito. Eli kyse ei ole pelkästään viennin edistämismatkasta, vaan kyse on
prosessista, jota kannattaa tosiaankin hyödyntää markkinoiden löytämiseen, vahvistamiseen ja yhteistyökumppanien hakemiseen, ja se edellyttää kyllä aika vahvaa jälkihoitoa myöskin noiden vienninedistämismatkojen jälkeen. No, yksi kysymys ja yksi kommentti. Kysymys on se, että kuinka moni teistä on ollut mukana vienninedistämismatkalla jonkun ministerin tai presidentin kanssa? Mä en uskalla prosenttilukuja rupea tässä heittämään, mutta ihan hyvältä näytti. Alle 90. Yli 10. Peruspointtini on se, että viennin edistäminen tässä maailmantilanteessa on itse asiassa yksi tasavallan presidentin päätehtävistä. Koska jos me verrataan sitä maailmaa, johon me suurin osa tässä huoneessa vartuttiin, eli se kylmän sodan jälkeinen maailma, se Jussin mainitsema Fukuyama-maailma, jossa kaikki oli markkina, pois valtio. Nyt se heiluri on valitettavasti liikkunut ihan toiseen suuntaan, jossa tällainen tietty niin kuin valtiovetoisuus tarvitaan mukaan oven avaamiseen. Itse pyysin, että tiimi laskisi 20-30 vienedistysmatkaa silloin ulkomaan kauppaministerinä Team Finlandin alla, ja ne oli hirveän antoisia. Oli matkoja Sambiaan yhdessä kehitysministeri Heidi Hautalan kanssa. Oltiin Namibiassa katsomassa Molokin uutta jäteroskajärjestelmää. Tehtiin erilaisia, ja nämä olisi hyviä tehdä. Silloin mä uskalsin sanoa, mutta tuli vähän sanomista takaisin. Kyllä presidentin pitäisi tehdä ainakin yksi viennin edistysmatka per kuukausi. Nyt mä sanon vähän rauhallisemmin, että mahdollisimman paljon. Kerro vielä ihan konkreettinen esimerkki. Mitä se saattaisi olla, minkälaisia matkoja näkisit tekeväsi? Jos ei nyt ihan joka kuukausi, niin vähän harvoin. Joo, no mä otan esimerkin niistä keikoista, joita me tehtiin Aasiaan. Niin yleensä parhaimmillaan meillä oli 30-40 suomalaista yritystä mukana. Ja silloin me aloitettiin se järjestämällä kokous, jossa yritykset briiffasivat oman toimialansa. Sen jälkeen me mentiin tällaiseen pitchaustilaisuuteen, jossa allekirjoittanut pitchasi jokaisen yrityksen noin minuutin verran. Eli kerroin, mistä on kyse, ja sitten sen jälkeen mentiin speed dating-järjestelmiin. Ja aika usein onnistuttiin löytämään jonkinnäköinen matchi. Sitten tietysti on sellaisia tapauksia, jossa on joku isompi diili jo tehty, ja sitten presidentti menee vaan allekirjoittamaan sen, tai on siinä läsnä näyttämässä nätiltä lippujen kohdalla, kun muuta allekirjoittaa. Mutta tämän tyyppistä ihan suoraa niin kuin yritystoimintaa, ja mitä, valitettavasti ilman provikaa, mutta kuitenkin. Pekka Haavisto, kun mainitsit nämä autoritääriset maat ja presidentin roolin niissä, niin onko tämä speed dating sinne sopiva malli, vai miten näkisit? No olen ollut kehitysyhteistyöministerinä sellaisilla matkoilla ja ulkoministerinä, missä on ollut myöskin business-delegaatioita mukana, ja näin se on toiminut vähän eri formaateissa riippuen, millaisia yrityksiä on ollut mukana, ja oikeastaan ne kontaktit on se avainasia, juuri mitä Olli sanoi, että se kontaktien hoitaminen sitten jälkeenpäin, ettei se jää vain yhdeksi käynniksi. Joo. Ja muuta, se on minusta erittäin olennaista näissä vienninedistämismatkoissa, mutta sitten on hyvä muistaa, jos nyt katsoo, että mikä juuri tähän niin kuin tilanteeseen Suomessa auttaisi, niin meillä on pari asiaa, jotka on niin kuin hyvä mainita, kun ollaan NATO-jäseniä. Meidän turvallisuuskerroin on lisääntynyt huomattavasti. Se, miten Suomea mielletään vaikkapa yhdysvaltalaisten investoijien tai yritysten puolelta. Suomi on tullut nyt NATOn kartalle ja on kirkkaasti lännessä. Ja tämä hetki pitäisi käyttää Yhdysvaltain kanssa hyväksi. Me on tehty valtavan paljon poliittista pohjatyötä. Nyt olisi mun mielestä semmoinen bisneksen aika, bisnessuhteiden syventämisen aika, ja paljonhan on jo tapahtunut. Ja toinen on Ruotsi, joka me helposti unohdetaan, että meitä lähellä on kuitenkin maa, jossa on paljon investointikapasiteettia, paljon olemassa olevaa yhteistyötä, ja jos etsitään aivan niin kuin nopeita ratkaisuja Suomen tämänhetkiseenkin taloudelliseen tilanteeseen, niin yhteistyö Ruotsin ja Pohjoismaiden kanssa on kuitenkin yksi nopea ratkaisu siihen. Sama tuon Pekan pointti, vaan mun mielestä on todella hyvä pointti. Erityisesti se, että meidän NATO-jäsenyys ja tämä geopoliittinen tilanne just nyt pitää nähdä meillä Suomessa mahdollisuutena. Meihin kohdistuu mielenkiintoa. Se voi liittyä infrastruktuuriin, se voi liittyä tietojärjestelmiin, se voi liittyä johonkin, joka liittyy puolustusteollisuuteen, ihan mihinkä tahansa. Ja sitä merkitystä ei kannata vähätellä, ja kannattaa miettiä se ehkä, se mikä me hävittiin Venäjä-kaupassa, niin voidaan voittaa jossain toisessa. Ja Jenkeistähän on nyt yhtäkkiä tullut meidän suurin, ainakin top 3 kauppakumppani, ja tähän kannattaa mun mielestä iskeä kiinni kaikilla tasoilla. Päälle vielä Ukraina jälleenrakennus. Just näin.
Jussi Halla-aho, tässä kun nostetaan nyt esiin Yhdysvaltain roolia, niin kyllähän markkinat kaipaavat ennustettavuutta ja meidän itänaapurimme on kaikkea muuta kuin ennustettava. Minkälaisena näet tämän tekijän Suomen viennille ja ylipäätään ihan kansainvälisille investoreille? Saammeko me investointeja tänne aiempaan tapaan? No, Aleksin puheenvuoron inspiroimana haluaisin muistuttaa kaikkia läsnä olevia siitä, että tästä Ukrainan jälleenrakennusurakasta, sieltä päästäkin kuuluu sellaista viestiä, että sinne siellä tiedetään suomalaisesta osaamisesta ja suomalaisista tuotteista, mutta suomalaiset eivät ehkä ole kovin hyviä olemaan ensimmäisenä paikalla silloin, kun urakoita jaetaan, jolloin huonoin vaihtoehto on se, että Suomi veronmaksajan rahalla rahoittaa jälleen rakentamista, mutta sitten ne keikat menevät tanskalaisille ja kumppaneille, jotka ovat siellä kyllä huomattavan aktiivisesti paikalla. Mikä sen kysymys oli? Jotain Venäjään liittyvää. Kysymys oli se, että markkinat kaipaavat ennustettavuutta ja itänaapurimme ei kovin ennustettavalta tunnu, niin haittaako se mahdollisesti sitä, että kuinka Suomi onnistuu houkuttelemaan investointeja tai ylipäätään viennin näkökulmasta, voiko se olla haittatekijä? No, kyllä kai epävakaa ympäristö ilman muuta on haittatekijä ja voi olla haittatekijä, mutta aivan niin kuin Pekka sanoi, niin kyllähän Suomen markkinoitavuus investointikohteena epäilemättä on nyt parempi kuin se olisi, jos Suomi ei olisi liittynyt Naton jäseneksi. Eipä tuohon sen kummempaa voi kommentoida. Mm. Olli Rehn, haluatko ottaa vielä viimeisen sanasi tähän keskusteluun? Totta kai NATO-jäsenyys vahvistaa Suomen turvallisuutta ja myöskin sitä kautta meidän maabrändiä, maakuvaa ja vahvistaa meidän asemaamme investointikohteena. Se on minusta ihan selvä. Ja myöskin vahvistaa Suomen asemaa muutoinkin. Esimerkiksi mietin vaikka työperäistä, koulutusperäistä maahanmuuttoa, joka on valtavan tärkeä ikääntyvässä Suomessa. Meidän pitäisi pystyä paljon parempaan sillä kentällä. Viime vuosina nettomaahanmuutto on sinänsä lisääntynyt. Ja jos mietin vaikka koulutusperäistä maahanmuuttoa, meillä on siellä hyvin paljon voitettavaa. Ja mä toivon, että siellä yritykset ja yliopistot, ammattikorkeakoulut, muut oppilaitokset voisivat päästä vielä nykyistä parempaan yhteistyöhön, koska me alisuoritamme siinä, kuinka moni kansainvälinen tutkinto-opiskelija jää Suomeen töihin sen jälkeen, kun he valmistuvat. Ja kuitenkin ovat mitä ilmeisemmin parhaiten kotoutuneita potentiaalisia maahanmuuttajia Suomeen, ja sen takia meidän kannattaa tällä kentällä saada parempia tuloksia aikaan, ja se edellyttää nimenomaan yritysten ja yliopistojen, ammattikorkeakoulujen nykyistä parempaa yhteistyötä. Ja tässä vetoa myöskin yrityskenttään, keskuskauppakamariin ja muihin yritysten järjestöihin. Hyvä näkökulma. Pekka Haavisto, lyhyt kommentti. Vielä tämä maahanmuuttohan ei ole vaan sitten työperäistä, vaan on yrittäjiä, jotka aloittavat täällä yrityksiä. Espoossa taitaa olla niin, että puolet yrityksistä on maahanmuuttajayrittäjien perustamia. Ja oliko niin, että maahanmuuttajayrittäjien yrityksiä on noin 28 000, 10% suomalaisista yrityksistä. Eli se on melkoinen potentiaali, joka tässä on olemassa, joka pitää huomata ja jolle pitää antaa niin kuin myötäsukaan menevää tukea tällä hetkellä. Meillä on valtava potentiaali tässä. No sitten tänään suomalaisen musiikin ja Sibeliuksen päivänä otetaan yksi myös kulttuurin kentältä yksi kysymys. Taide ja kulttuuri, ne ovat kumpikin merkittäviä tekijöitä. Ala on yli 2,3 miljardia ja työllistää 200 000 ihmistä ympärivuotisesti. Me ollaan panostettu paljon koulutukseen ja se on tuottanut myöskin itse asiassa ihan menestystä. Otetaan tuore poiminta, Suomi voitti kultaa ja hopeaa tanssin MM-kisoissa. Miten edistäisit Suomen tunnettuutta ja kilpailukykyä taide- ja kulttuurimaana, sillä meitä ei tällä sektorilla ihan hirveän hyvin tunneta? Jussi Halla. Joo, peruskantani on se, että on paljon sellaisia sektoreita, kuten ihmisille välttämättömät palvelut, jonne markkinatalous ja vapaa kilpailu sopii aika huonosti, mutta jossa sitä kuitenkin yritetään ja epäonnistutaan kerta toisensa jälkeen. Sitten on taas sellaisia aloja, jonne markkinatalous sopisi oikein hyvin, kuten taide ja kulttuuri, mutta jossa tätä ajatusta paheksutaan syvästi. Ajatellaan, että
totta kai sen pitää perustua julkiseen tukeen. Me kävimme tästä keskustelua muutama viikko sitten, vai onko sitten vain viikkoaikaa? Pari viikkoaikaa, ja Suomi on pieni kielialue, ja on hyvin tärkeää se, että nimenomaan suomenkielistä kulttuuria tuetaan riittävästi, koska se ei vaan markkinaehtoisesti tietenkään toimi, jos ajatellaan vaikka kirjapainoalaa. Mutta jos ajatellaan sitten sellaisia kielineutraaleja tai ei-kieleen sidottuja kulttuurin alueita, kuvataidetta, musiikkia, monia muita, niin näkisin, että markkinatalous kyllä tuottaa parhaan tuloksen ihan luonnonvalinnan kautta. Ja se, että miten suomalaisen kulttuurin menestystä maailmalla voidaan tukea, niin kyllä siinä suurimpana kantona kaskessa varmaan on se, että meillä on aika huono itsetunto Suomessa verrattuna vaikka ruotsalaisiin, jotka uskaltavat markkinoida sitä omaa tuotettaan. Ja tähän ei ehkä hallinnollisella päätöksellä voi kovin paljon vaikuttaa, mutta uskon siihen, että Suomessakin nuoremmat sukupolvet ajattelevat näistä asioista huomattavasti rohkeammin kuin meidän ikäiset sedät. Pekka Haavisto. No, on varmaan sellaisia asioita, joihin presidentti suoraan ei voi vaikuttaa. Ne liittyy kulttuurilaitosten ylläpitoon Suomessa, joka on kuitenkin tärkeä asia. Meillä täytyy olla opera, meillä täytyy olla musiikkitalot ja konservatoriot ja muut. Meillä täytyy olla teatterit, mutta myös meillä täytyy olla kulttuurialan koulutusta. Ja totta kai siihen myönteinen, se, että presidentti on myönteinen suhtautuminen kaikkeen tähän, niin se on jo iso asia. Se, kotimaassa se viesti, että ja presidentti on myöskin kulttuurin kuluttaja ja käy tapahtumissa ja näin poispäin. Mutta sitten tietysti, kun maailmalla liikutaan, niin voidaan miettiä erilaisia täsmäiskuja. On ihan kiva, että meidän lähetystöissä tai meidän omissa kulttuurikeskuksissa esiintyy suomalaiset taiteilijat, mutta ehkä voisi vähän kunnianhimoisemmin silloin, kun tekee valtiovierailuta tai muuta, tuoda sitä suomalaista kulttuuria ja taidetta esille ja viedä niitä osaajia, näyttää niitä osaajia. Oli ne kuvataidetta tai musiikkia tai teatteria, ihan mitä vaan näistä muodoista. Et mun mielestä rohkeammin ja reippaammin sitä esille. Ehkä juuri se perusvika, minkä Jussikin mainitsi, että sellainen ujous siinä, että mitäs me nyt oikein ollaan ja eihän meillä nyt oikein täällä mitään, niin sellainen pois ja kulttuurin mukaan presidentin vientiohjelma. Millaisissa tapahtumissa Pekka Haavisto nähtäisiin presidenttinä? No varmaan nähtäisiin monenlaisissa. Mä oon sanonut, että mua kiinnostaa myös kulttuurin takapihat, eli ne sellaiset pienet tapahtumat, paikallisteatterit, kesäteatterit, niistäkin on puhuttu täällä suosikki, niin on Anne Alankoskella Myllykosken teatteri, loistavia esityksiä, kannattaa suosittelen, mutta ihan sen viestin antaminen kansalaisille, että kulttuuri on sellainen, joka kuuluu osana elämää ja tulkitsee tätä meidän elämää sellaisella tavalla, joka antaa meille uusia inputteja ja muuta, niin sen asian tuominen ja totta kai kaikissa haastatteluissa ja muissa, niin näiden asioiden korostaminen, sitä ei koskaan liikaa. Olli Rehn. Kulttuurivienti on hyvin luonteva osa tai tärkeä osa meidän viennin kokonaisuutta, ja sen tulisi olla osa tietysti myöskin tasavallan presidentin valtiovierailujen ohjelmaa ja muuta viennin edistämistä. Mä en olisi niin huolestunut suomalaisen kulttuurin tasosta tai ainakaan itsetunnosta kuin Jussi siinä mielessä, jos miettii vaikka tämän vuoden saldoa, niin sä mittasit Niina tanssiin. Kaurismäen elokuva oli juuri tuore elokuva, juuri Timein ykkösvalinta maailman kärkielokuvaksi tänä vuonna, ja Kääriäkin pärjäsi aika hyvin Euroviisussa, eli ei suomalainen kulttuuri mitenkään huonosti voi. Ja kysehän onkin pitkälti siitä, että silloin kulttuurivientiä voi harrastaa, kulttuurimarkkinointia voi harrastaa, kun tuote on kunnossa. Ja tuote on mielestäni hyvässä kunnossa. Totta kai siitä pitää aina huoli ja muistaa se, että kun vaikka katsoo Ukrainaakin, niin eihän Ukraina taistele pelkästään maa-alasta, vaan ihmisten mielistä. Kyse on pitkälti myös kulttuurisesta kamppailusta, ja kulttuuri on pohjimmiltaan, se on kansakunnan peili, pulssi ja sielu. Löytyykö sellaista kulttuuria, jota Alexander Stubb presidenttinä lähtisi vauhdittamaan täältä kotimaasta? Varmasti löytyy, mutta ensin täytyy sanoa, että mun suurin kulttuurikokemus oli kulttuurin viennin edistysmatka Cannesiin yhdessä kulttuuriministeri Paavo Arhinmäen kanssa. Eli siitä on kokemusta. Ja oliko niin sanotusti ikimuistoinen? Oli. Oli kaikki puoli oikein hyvä keikka Paavon kanssa, ei siinä mitään. Molemmat selvisi hyvin
Se. Mihin aikaa? No niin. Hemmetti, nyt saatiin taas otsakkeet. Ei vaiskaan. Siis mä katson kulttuuria mahdollisimman laajasti. Jos me katsotaan presidentin tehtävää kulttuuri vienä, aika usein sen pitäisi olla johonkin isompaan ilmiöön liittyvä, johonka ikään kuin napataan kiinni. Että sellaista niinku päälle liimattua kulttuurivientiä on vaikea tehdä. Eli tämä niinku vähän vanhankantainen, että Sibelius, sauna ja sisu, me suomalaiset, eikö tämä ole mielenkiintoinen juttu, niin se on ehkä vähän väärä tapa. Mutta just tehtäessä sillä tavalla, että jos ja kun Kaurismäki voittaa jonkun palkinnon, niin Kaurismäki otetaan mukaan, Kääriä otetaan mukaan, tai joku isompi suomalainen kuvataiteilija tai vastaava. Viimeinen pointti, jonka mä haluan pistää tuohon, liittyy vähän tuohon, mitä Olli sanoi. Me ei ajatella tarpeeksi kulttuuria tällaisena henkisenä huoltovarmuutena. Jokainen meistä kaipaa kulttuuria muodossa tai toisessa, koska se antaa mahdollisuuden käsitellä asioita, jotka on vaikeita ihan eri tavalla. Ja monella tapaa se myös vapauttaa ja antaa mahdollisuuden. Et sen takia mä olisin tällainen pekkamainen kulttuurin kuluttaja, tasavallan presidentti, joka pyrkisi käymään mahdollisimman monessa. Tänään illalla 2 kulttuuritapahtumaa. Yksi on IFK-matsi ja toinen on One Violinin konsertti tuolla Larun kirkossa. Hyvä. Ja lopuksi vielä on sellainen tehtävä teille kullekin luvassa, että teillä on mahdollisuus kysyä kysymys yhdeltä ehdokaskollegaltanne, ja koska kello käy, niin otetaan tämä kohtuullisessa aikataulussa. Ensimmäisenä Alexander Stubb kysyy Pekka Haavistolta. Mitä kysyt ja mitä Pekka sitten vastaa? Pekka, miten sulla menee? Ei. No en. Tärkeä kysymys vähän sekin. Pekka, sä oot tehnyt paljon erittäin ansiokasta rauhanvälitystyötä ympäri maailmaa. Voisitko jakaa meille yhden muiston rauhanvälitystehtävästä, joka antoi sinulle hyvän mielen ja hyvän tuloksen? No en tiedä, antoiko hyvän mielen, mutta kun tapaa erilaisia ihmisiä rauhanvälityksessä, niin Somaliassa tapasin tällaisen Seika Vesin, ja hän oli ääri-islamisti, somalialainen ääri-islamisti, ja koitin puhua hänelle rauhasta ja kertoa, miten Suomi on menetti alueita sodassa, mutta miten rauha on meille tärkeä, ja 500 000 ihmistä evakuoitiin Karjalasta, mukaan lukien oma isäni Viipurista, ja hän katsoi minua järkyttyneenä ja kysyi, että te niin kuin annoitte sen Karjalan niin kuin noin vaan. Sanoin, että hetkinen, että meillä oli erittäin kovat ja ankarat taistelut siitä, jos menetettiin taistelussa ja muuta. Sitten, mutta että Jumalan edessä sehän niin kuin kuuluu teille. No, että tästä vielä Suomessa keskustellaan, mutta rauhansopimus on rauhansopimus ja näin poispäin. Mutta hänelle jäi semmoinen järkytys tästä päälle, että me ollaan menetetty tällainen alue, ja sitten hän sanoi, että kuule Pekka, lähdetään ottamaan se takaisin, hän antaa miehen. Ja mulla tuli sillä hetkellä semmoinen olo, että tämä oli nyt valitettavasti epäonnistunut rauhanneuvottelu. Mulla tuli semmoinen olo, että joo, että kaikki nämä Suomen hyvät esimerkit, niitä ei ole ihan helposti myytävissä. Ei. Ja Pekka, ei oteta tätä vaaliteemaksi. Ja sitten Pekka Haavisto kysyttää jotain Jussi Halla-aholta. Jussi, sä olet alun perin tai syntyjään Tampereelta, ja mä kävin Tampereella ja katsoin Finlaysonin korttelia ja muuta, ja mietin, että millainen olisi sun syntymäkaupunki ilman työperäistä maahanmuuttoa ja osaajia, jotka on ulkomailta muuttaneet Suomeen? No, ilmat oli paljon paremmat. Ja, mun mielestä 70- ja 80-luvun Suomi on monessa suhteessa vähän aliarvostettuja asioita. Et kyllä silloinkin oli elämää. Ja punamulta miehiä. Don't push it. No, tämä on vähän tämmöinen provokatiivinen kysymys. Me olemme tästä asiasta varmaan monessa suhteessa vähän eri linjoilla. Työperäistä maahanmuuttoa on ollut kautta historian, ja kyllähän työn perässä ja muidenkin asioiden perässä muuttaneita ihmisiä oli Tampereella jo omassa nuoruudessani ja lapsuudessa, mutta silloin oli tavallaan kummallekin osapuolelle, sekä vastaanottavalle yhteiskunnalle että tulijalle, täysin selvää se, että täällä eletään tiettyjen pelisääntöjen mukaan, täällä on normaalia käydä töissä ja elättää itsensä, ja täällä ei ruikuteta kokea rasismista ja siitä, että olosuhteet estävät minua kotoutumasta. Et varmaan se suhtautuminen puolin ja toisin maahanmuuttajien ja yhteiskunnan välillä oli paljon terveempi kuin tänä päivänä.
jolloin maahanmuuttaja nähdään lähinnä sellaisen kotouttamissirkuksen objektina, johon kohdistetaan toimenpiteitä ja toivotaan, että hän kotoutuu. Tehän toi James Finlayson muuten kotoutui Suomeen. Häntä ei varmaan kotoutettu yhtään. En usko, että oli yhtäkään kulttuuritulkkia tai kotouttamiskoordinaattoria esittämässä tällaista rituaalinomaista kotouttamistanssia hänen ympärillään. No niin, ja sitten me jatketaan. Odotamme suurella mielenkiinnolla, mitä Jussi Halla-aho kysyy Olli Rehniltä. Joo. Me ollaan nyt sivuttu useammassa paneelissa, siis meillä on jo paljon kokemusta, samoihin kysymyksiin vastaamisesta, samoin sanakääntein, mutta me ei olla tästä Kiinan kysymyksessä vielä päästy niin syvälle, että mitkä olisivat sinun kolme pointtiasi siihen, että pystyttäisiin, kolme konkreettista pointtia siihen, että miten päästäisiin tilanteeseen, jossa meillä ei olisi niin voimakasta riippuvuutta kiinalaisesta teollisuudesta, jos protektionismi on poissuljettu vaihtoehto. Se on erittäin hyvä kysymys. En usko protektionismiin, niin kuin aikaisemmin totesin. Ja tässä mielessä oikeastaan joudutaan keskustelemaan sekä Euroopan unionin roolista että Suomen omasta roolista, eli Euroopan unioni tällä hetkellä rahoittaa, niin kuin Yhdysvallatkin, hyvin merkittävästi sellaisia investointeja, jotka kohdistuvat niille toimialoille tai niihin tuotteisiin ja palveluihin, joissa meillä on puutteita, ongelmia. Se vie varmasti aika pitkään, mutta se on nyt käynnistetty ja on mielestäni tärkeää, että sekä Euroopan unioni että Suomessa esimerkiksi huoltovarmuuskeskus yhdessä yritysten ja muiden yhteisöjen kanssa pyrkii huolehtimaan siitä, että meillä on ammoniakkia, lannoitteita, jotta meidän ruoantuotantomme on oikeasti omavaraista ja että meillä on riittävä eurooppalainen pooli lääkkeitä, lääketuotteita, välituotteita ja sama koskee sitten myöskin puolijohdeteknologiaa. Eli on vahvistettava teollisuutta ja investoinnilla niillä aloilla, missä meillä on suurimpia riippuvuuksia. Ja on illan viimeisen kysymyksen aika. Olli, tämä on aika loppunut just. Otetaan lisäajalla. Olli Rehn, kysypä Alexander Stubbilta sieltä vasemmalta. Olisin kysyä sinulta sellaista, mitä toimittajat eivät ole älyneet kysyä vielä. Eli Brysselissä puhutaan, että olet Euroopan kansanpuolueen kärkiehdokas ja varma tuleva komissaari. Se on ihan loistava CV siihen, niin mitä vastaat, kun Petteri Orpo soittaa ja kysyy tätä, että oletko valmis, kun isänmaa ja Eurooppa kutsuu? Varmaan sanoisin, että voisiko Olli tulla mun kabinettipäälliköksi? Ei, kyllä se niin vaan on, että fokus on 100-prosenttisesti tässä kisassa ja ei tule paljon komissaariutta mietittyä. Muistan, kun 2013-2014 mietin vähän siihen suuntaan, että jospa komissaariksi jouduin pääministeriksi. Ja tuossa viime kesänä, kun mietin jospa komissaariksi, niin katsotaan nyt, miten tässä käy. Aika pitkään mietit ennen kuin vastasit. Mä yritin saada tuon kabinettipäällikkyyden sisään, kun Juho istuu tuossa edessä. Valtavan suuri. Pekka voisi suostua. Jatketaan näitä keskusteluja. Valtavan suuri kiitos meidän kaikille ehdokkaille.